Ampumaurheilija rakentaa taidot kotona. Sitä kutsutaan kuivaharjoitteluksi. Sitä varten on kotona ase. Ja siinä rakennetaan ne taidot, joita sitten käydään testaamassa tuolla radalla. Ja kiva on, ettei tarvita patruunoita eikä mitään suojavarusteita. Tarkistetaan ensin, että missään ei ole niitä patruunoita. Ja sitten muuta kuin tyhjää lihasta sisään. Sitten mulla on tämmönen Shotmaxin ajastin kello. Siinä on se kiva, että se on lähellä, kun se laittaa oikeaan käteen, niin se on lähellä pistoolia ja silloin se ottaa vasaran tippumisesta ajan, jolloin saa tietää ton vetoaikansa. Sitten laitetaan satunnaiselle toi äänimerkki, satunnaiselle viiveelle. Tulee tosi monta kotona verrattuna siihen, että taas tuolla radalla odotellaan omaa vuorolta yleisesti, niin tehdään suorituksissa koko harjoituksen aikana vaan muutama lippaan vaihtoa. Täällä niitä saattaa tulla kymmeniä ihan hetken harjoituksessa. 1-4-6, mä aika hidas kokeileva. Siitä tuli 1-0-3. Se nyt oli ihan suorastaan myöhästyi tuosta piipistä. Se oli 1-11. Sitten otetaan taas lippaa vaihdoilla. Ihan tuommoista aika hätäillä lippaanvaihdossa, että tuossa mä sen niin kuin alan vähän ymmärtää, että missä kohtaa pitää katsoa mihinkin ja missä kohtaa pitää miettiä, että missä asennossa se lipas on tuolla lipaskuiluun menossa. Tätä ei radalla ampuessa näe eikä huomaa. No se oli jo paljon parempi.